Huomenta. Meillä alkaa matkustuspäivä. Yeah. Kello on tosiaan vähän vaille 4. Me laitetaan vikat kamat tässä nyt kasaan ja lähdetään just kohti kentälle. Herättiin tossa parikymmentä minuuttia sitten. Vähän on yöunet olleet lyhyet, mutta ei aina tässä haitata. Nyt saavuttiin tänne lentokentälle. Kello on kohta 4:30 tai silloin meillä on tapaaminen. Heti pääsin kameraan. Vähän tälleen. Menet turvasta läpi, nähdään portilla. Jos. No sano, että noi ei mahu, että pitää laittaa ruumaan, mutta kun pointti on se, että me ollaan otettu ne sen takia, että... Kisata ilman näitä. Joo, että me otetaan nää tonne koneeseen ihan sama. Kävi mitä kävi. Suomi vivainen blue. Mun laukku jää. Tehdään nyt heisteestä, kun me saatiin tämmönen, ei tästä tule mitään, tämmönen snäkki. Ronja ei kyllä saa nukkua. Ronja nukkuu ohi. Mä esitin nukkua. Joo. Hyvä. Vähän jotenkin outo. Tää maistuu semmoisen. Tää on semmosessa peltirasiassa. Siis Eiffel-torni. Ai lähellä, toi on musta aika kaukana. Nyt näkee, et sun Eiffel-torni. Meillä alkaa kohta Amazing Race NMI-versio. Pitää tälleen pienryhmässä juosta tonne seuraavaan koneeseen. Yes, et meillä on vähän yli tunti aikaa ja tulee passin tarkastusta ja muuta, niin lähdetään laukkaamaan sitten tonne koko joukkueen. Toivotaan, että ei tää. Jep, oikeesti jännittävää. Menikö sun lento, Claudia, hyvin? Meni ihan hyvin ja nukuin puolet lennosta ja sitten puolet vaan. No, mitäköhän mä tein? Söin sen keksin, se oli hyvä. Se oli ihan hyvä. Joo, se oli hyvä. Ja sitten kattelin vähän maisemia, me nähtiin Eiffel-torni ikkunasta. Nyt me ollaan siirtymässä meidän seuraavalle lennolle. Toivottavasti ehditään ja kaikki menee hyvin. Ja... passin tarkastuksessa ei mene liian pitkään. Jep. Toivottavasti myös lauku tehtiin. Meidän Amazing Racein tilanne on se, että ollaan nyt passin tarkastusjonossa tässä. Oi, nyt pitää itse asiassa erittäin nopeasti näköjään päästä. Ja siinä on portti. Ja kuule, tässähän on porukkaa vaikka kuinka paljon vielä ennen meitä, että kaikki hyvin. Oikeesti olipahan Siis oikeesti juostiin PK-lenkkiin. Ja vielä kerran pitää näyttää jotain papereita. Tää on myös aina hyvä fiilis, kun on juossut tänne ihan täysin ja sitten jäädään odottelemaan aivan huolella. On mieluummin näin päin kuin että oltaisiin juostu suoraan koneeseen. Täällä on jotenkin kuuma. Ei juma. Mikä? Nyt lähtee ekat aktiviteetit. Ja mulla on tosiaan sama kirja kuin viime vuonna. Ja nyt alkaa Atlantti. Tosi hienon näköinen. Me saatiin nyt meidän ruoka. Meillä on tää pastää. Ottiko Heilikin? Joo, pastää. Pastää. Toinen vaihtoehto oli chicken. Mitä se on? Mä oon tästä innoissani. Ja täällä on joku tämmönen erikoinen salhatti. Siinä on ehkä jotain. Innostavaa. Vielä jaksaa. Toi on kova. Univisio. Paras tyyli ikinä. Nyt on paha, kun mä en muista enää miksi ne meni. Aina palaa. Sitten täältä tulee tämmönen peli. Ui, miten tää toimii? Mitä
ihan kiva. Täällä on aika nyt tämmönen, miten näette, tämmönen niinku harmoninen. Että on heitetty, ikkunat on heitetty kiinni. Ihan liitin märän siellä viikolla. Ja Miri ompeli mun hameen äsken. Yeah. Ootteko saanut nukuttua? 1 H. Varmaan siis. Nice. Okei, toi on hyvä. Ekallinen mä nukuin puoltaista ja nyt mä nukuin puoltaista. Nice. Toi on kova. Nice. Nyt meillä on uusi ruokatauko. Nyt on omat eväät. Tää jotenkin nyt näin tämmöstä. Täällä on itse tehty pastasalaattia, joka on jo melkein loppu. Heili hakee jotain snäkkejä tuolta. Meillä oli äsken leffahetki ja päikkärit. Tosiaan aloitin noin autot, mutta jäi täysin puolitiehen, kun sit tuli uni. Mä katsoin vuonna 2 ja oli hyvä. Nyt on enää pari tuntia jäljellä ja sitten on vielä 1 vaihto, joka kestää 3 tuntia. Ja sitten vielä nopea joku 1,5 tunnin lento ja sitten ollaan perillä. Voiko sä näyttää, että sä niinku nukut? Toi ei näy. Nyt tuli aamu. 3 kuukautta odotetaan enää. Onko se osa totuutta? Oh joo, hyvä. Meillä on nyt jotain mielessä. Mielessä. Onko Sakko on väärin, koska tää vois muuten olla napakorku, jos ei tossa olisi sakkoa. Okei, eli sitten tää on osa. Tää on tee. Mikä on? Mulla on tulsa. Unboxing. Snack unboxing. Tässä on 2 jotain. Ehkä suolasia. Joo, tässä lukee, tässä on juustoa ainakin ja nää lämpimiä. Vähän joku croissantin tapainen tai tommonen leipä. Ja mä en tiedä, onko tää leivämpää tämmönen kurkki. Joo. Täyte. Tai siis deliva. Sitten on omena mansikka tällainen smoothie. Joku sitruunakik. Ja ehkä joku jogurttijuoma tai mä en tiedä mikä nää on. Onko nää isosti jatkoon? Tää oli niinku tosi hyvä tähän kohtaan. No niin, tää juttu meni nopeammin alas kuin mitä mä voisin sanoa mitä se oli. Eli se oli hyvä. Tässä on tää jogurtti. Onko tää jogurtti? Se on mehuta jogurttia, mä en tiedä. Ehkä ei oo mun juttu, mutta tässä on muffinsi. Aika jes. Sain kahvia, vettä, cucumber, eli kurkku jotain. Ei ehkä näytä mun makulta, mutta... Mä innostuin, mä Joo. en tsatsikilta. Ja sitten a bun, eli vähän leipä. Kiitos tästä. Jotenkin vähän kompsaa. Slay! Come on! Siis paljon puhutut laukut. Ne löytyy, omanakin löytyy. Tää oli Aivan todella mahtavaa. positiivinen yllätys. Ja vähän jännitettiin maahantulotarkastusta, mutta se meni kaikille hyvin. Oli tosi mukavia. Joo. Lento meni myös hyvin. Mulla oli ainakin paljon helpompi, mitä mä oletin. Siis sama. Ei tää varmaan aina vähän tää vika. Ei tunnu missään. Let's get it! Miten sun lento meni? Mulla meni tosi hyvin. Mä sain paljon paremmin unta kuin ekalla lennolla. Sama. Ja sitten meni oikeasti tosi nopeasti. Siis ottaen huomioon, että se oli 9 tuntia. Niin kuin oli positiivinen kokemus ja oli hauskaa. Sama. Mä nukuin oikeesti varmaan silleen parikin tuntia, niin se oli kiva. Oli jo yhden työntekijäkään. On käynyt taas levällään. Onko hätä? Mikä hätä? No, vaikutat hätäiseltä. Mulla on semmonen vitamiinbaterit yhtäkkiä mun naamalla, kun näittekö mitä kävi äsken? Se otti yhtäkkiä putkitushaasteet tossa ennen. Yhtäkkiä. Ja sitten purskahti pitkin naamalla.
Mustakin siis. Mut kuuliks sä, että siskos oli 3 kertaa mennyt koneeseen? Vittu huutaa perästä, että mene Viivi. No sit mä oon silleen, totta kai mä ninnupaineesta meen. Ja työntekijä back up. Näyttikö kameraan Riksatasta? Minä näen, että elefantti voi juosta. Eiku, mutta myös näen, että mä itse voin juosta tässä vieressä. 100%. Ei Mari joo. Hei, tuo oli T-terminaali. Terveydeksi. Vielä. Miten menee? Ollaan kaikki varmaan se on se. Nyt enää vika lento jäljellä. Yes. Tän jaksaa vaikka päällä. Nyt on saavuttu Orlandoon. Ja lämpötila on, kertookohan tää sen meille? Epätarkennus. Mulla on kids-tila, niin mä en pääse täältä. No tää ei varmaan kyllä kerro lämpötilaa, mutta Kello on suunnilleen 18:30. 6:30. Ja tosiaan olemme saapuneet Orlandoon. Ja seuraavaksi tapahtuu laukkujen haku. Ja auto. Esteettinen. Voisiko näyttää oppiman taidon? Tää on minidab. Tää on Viivin tän hetken lemppari. On tää. Joo. Nyt kuskit on tullut tänne Placeen hakee Sitten on tullut tänne Place. näitä autoja nyt hakemaan. Ei tarvinnutkaan lippuja. Ei tarvinnut lippuja. Me saatiin nyt jo eka auto. Ja ollaan... Eteen vai? Meillä kävi nyt semmonen juttu, että meille eka laitettiin tämmönen auto, mutta sitten me oltiin sitä mieltä, että tää ei nyt sovi, että tää ei sovi tähän näin, niin saatiin vaihdettua ja meillä on nyt hieno valkoinen auto, et let's go. Sitten lähdetään syömään. Meillä on tää valkoinen auto, että sen saa koristeltua hienosti. Sitten tällaisen white car, please. Eli Chipotle. Saavuttiin Chipotle. Tuolla on myös valkut. Heti tuli hymy huulille. Ootteko sansseita? Tässä on ruuat. Okei. Me just saavuttiin villalle. Siellä on muutama yllätys. Jääks mennä heti kattoo? Onko se täällä? Joo, tää on upea. Tää on niin outo sisus. Mutta tää on jotenkin niin cool. Oi jumala. Tää on cool, mutta kuka on keksinyt tän? Joo, mä en tiedä. Tää on meidän huone. Tää on sun huone. Tää on huone. Mut herra jumala. The pineapple! Wow! Mulla on tämmönen kuppula tässä! Täällä on ihan eri kuin kuvassa. Sä voit tulla. Siis eiks tää ollut keltainen siinä kuvassa? Ihan eriltä näyttää. Siis mä en kestä oikeasti, herra jumala.